Joo, kiuruvele on tässä menossa. Vittu, tää näyttää nimittäin pikkusen heteriltä kuormilta tuo. Traktorin perässä tommosia paaluja. On vähän sen näköinen laitos, että tuosta kun tipahtaa tuommoinen paalutieli, niin jippi kai jee vittu. Joo, kävin nyt kiuruvele tosiaan tavarahakun reisussa. Vähän tavarina hakemassa. Tähän ollaan Kiuruvesi Big Cityssä. Kiuruvella muuten saattaa jopa enemmän olla seuraajia kuin tuolla Iisalamessa, että minä olen kuullut, että siellä on aika paljon ketkä seuraa. Niin. Ja Kiuruvella muuten niin porukka suhtautuu niin eri lailla, että tota, sehän on aina kuin oma kylä, kun joku tekee siinä jotta erilaista, niin ja siihen suhtavuttaa sitä vähän sillä ihmeellisesti. Ja niinhän se Suomessa muuten on muutenkin, että niinku kummelissakin sanotte, että aina kun on rahasta kysymystä, että rahko on millä tavalla tahto, niin joku läski vinissä jossain. Joo, tieltä lähtee tuossa Risseen tavarata myyntiin. Siinä tuossa perekoria löytyy. Siinä on Soodastreamia, siinä on vittu kokkikirjoja ja arabian lautasta löytyy. Ja sitten täällä on vaikka minkälaisia kelloja. Messinkin kelloja, nuo mennään heti, noita minä olen kasan myynyt. Siinä on joku vitun kynttilä juttuja. Kaikkea tuommoista juttuja ja verrymmeitä. Tuossa on vaavojen. Tuossa on vaavien kuumemittari, tutilomitaan. Noin. Semmoista settiä viedään tänä päivänä kilpatorille. Siinä on sitten kaksi perekoria. Suomen nuukimman miehen tekemiä. Käsiin kiskottu ja puut on haettu metästä ja siitä ruuvattu korit. Noita minä laitan 12 euroa kappale hinnassa. Joo ja 27 euroa tämän päivän saldo ja tota, tavarat nakkasin sinne myyntiin, nyt uudet mitä oli ja tota, nyt minä lähden jumpalle. Pikku lauantai jumpat vetäisemmän ja tota, siinäpä se alkaa sitten lauantain touhut olla. Pitää lähteä sitten kotiin ja saanomma ja sua nähdä. Se on joko tänne tai huomenna tullut se sähkötupakkavideo, mutta tässä viikonlopun aikana kuitenkin. Ja. Mutta ei siinä mitään. Vetää sitten tästä laavantaa pakettiin. Eipä tässä kummasia touhumisia ollut, mutta jotta pientä kuitenkin. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.